Pekka Hirvelä Kristiani, 32 tiedolla on mittarissa ja Riviera Ridersin perustajajäseniä, eli alusta asti mukana hommissa. Ja jossain määrin varmaan se meidän someääni tuolla Insta- ja naamakirjan puolella huutelen sitten milloin mitäkin älyttömyyksiä siellä tekstin muodossa ja niin poispäin. Ja tuo meidän Jaara Antin kanssa jossain määrin tuosta meidän valokuvaus- ja editointivideokuvauspuolista vastaan, eli tulee vähän härvelettyä sitä sun tätä. Ja moottorikelkkailu on parikymmentä vuotta takana ja ei tunnu into hiipuvan päinvastoin. Pitäis päästä aina ajan. Totta, se on jonkunlainen elämäntapa. Numerolaputkin joskus kelkan kylkeen erehtynyt laittaa, että kaikkia pitää kokeilla Se on... Kai se on se vapaus, kun pääsee tuonne Ruotin tunturiin paahtaa, tai olit sitten kisaradalla tai siellä umpisessa, niin kai se on joku kikka, että kikka kolmonen tai haastava ajolinja tai joku pääsee semmoisen onnistumisen tunteen kokemaan, niin kai sitä niitä jahtaa, niitä onnistumisia siellä, ja saa hyvän olon tunteen, niin jaksaa sitten. Mukava ajaa, mukava roplata, että onko se kesälläkin magia ottaa henskapyörä alle ja lähteä rentoutumaan oikein olaan takkaan. Kyllä maistuu! Joo, se on tämä illan agenda. No kato, tiimiläinen! Aidan nokkiin paikalleen, alkaa latu maistumaan. Minä en tiedä mikä idea näitä on virittää, kai se on se ikuinen kokeilu, halu ja tekninen kiinnostavuus, mutta ja minä rukailla paljon hissukseenkin ja ihalla vaan maisemista, on kai se osa sitä harrastusta, pääsee luonnossa liikkumaan ja hissukseen ja kattelemaan rauhassa maisemia, että ja se aina pian kaasupohjaisaan mennä. Minä tiedän varsinaista mottoa, onko sitä... Tuo on melko hyvä lausua, että tässä tunnelissakin raatetaan, että the world is our playground, että eikö se on melko isojen poikien leikkikenttä tuo tunturi, kun sinne lähdetään meuhkaamaan, että ei paremmasta väliä. En minä oikein muuta tähän saamaan keksi. Onhan se tietenkin viimeisen päälle semmonen yhteisöllinen laji ja harrastus, että paljoltihan sitä lähdetään reissuihin hyvien kavereiden perässä ja illanviitossa nauretaan naamat kipiäksi ja sitä rattaa ja lähdetään maarajojen tuollekin puolelle morjestelemaan tuttuja, niin kyllähän se on paljolti sosiaalista kanssakäymistä, mitä sitä hakkee myöskin tuo ajamisen lisäksi, että se on semmonen loistava kokonaisuus, että päivääkään en kyllä vaihtais pois niin kliseeltä kun se kuulostaakin, että eikäs varmaan jokainen, kuka lajia harrastaa, niin tietää itse tunteen. Nyt tulee muuten persoonaan vähän raiva. Tässä on vähän volyymiä. Voi. Mikähän meillä ollaan olleet porinat tässä ihan hyvä.